Jos sä haluat lähteä, kun tämmönen järjestetään, niin olisi niin kivaa olla. Kamil on ihan väärin. Niinkö? Käsittää suojelua. Olkaa liian suorana, vai kuinka ne sanoi eilen? Mitä? Otetaan vaikka tähän nyt sitten. Ai sua harmittaa kuin sussia. Moi. Tässä on hyvä, kun ne loiva nousu, niin saa loivaa. Otetaan seuraan kerran sukset. Vasperitekniikkaa. Ai sä voit. Tuonne päin hiihtää ja tulla takas. Ja sitten voitte katsoa sitä näitä mallia. Onko se voittaminen aina tärkeä? Ei, osallistuminen. No niin just. Joka postulla. On joo. Se näyttää niin helpolta. Joo. Tosta vaan noin. Molemmille liuille. Joo, mennään vaan. Se on vasperi. Siitä vaan. Niinhän se sanoi. Mutta siihen ei tietenkään lasketa alkkihiihtoa. Jos siihen lasketaan, niin kyllä niillä jo menee sinne. Joo, me just sanoin tuossa kysymys. Mä muistan, meillä oli koulussa pakkopullaa. Kävi kato Haakassa, niin oli kyllä riippuvaa. Sitten se hävisi kerran, se mielenkiintoinen.